Meillä on teille 5 vinkkiä energisempään arkeen. Mun suosikkitapa lisätä energiaa arkeen on arkiliikunta. Sillä tulee saavuttaneeksi 2 etua. Sen lisäksi, että ei tarvitse kiroilla tuolla liikenteessä ja ruuhkissa, niin tulee myös samalla lisättyä arkeen vähän hyötyliikuntaa. Ja niistä pienistä arjen teoista syntyy yllättävän iso vaikutus. Energisyyttä voi lisätä myös varjoimalla asioita. Eli ette he aina kaikkia asioita samalla lailla, niin kuin olet tottunut. Käyt pikkusen erilaisen lenkin, laitat vähän erilaista ruokaa. Ylipäänsäkin teet erilaisia asioita. Ei tarkoita sitä, että tarvitsee lähteä hakemaan ekstriimiä, vaan sitä, että et aina käy sitä peruslenkkiä, perusvauhilla, peruskellonaikaan, vaan pieni heitto siihen voi tuoda kummasti lisää motivaatiota arkeen. Yksi tärkeä asia tuohon energiseen arkeen on ravinto. Ja on tärkeää, että syö riittävän usein pieniä välipaloja ja pitää laadun siinä ravinnossa mukana. Ja yksi ihan konkreettinen vinkki on pitää jotain välipalaa mukana, kun tuolla salilla tai luonnossa liikkuu. Että se aina kun saa energiaa välittömästi suorituksen jälkeen, niin pistää palautumisen liikkeelle. On kuitenkin tärkeää muistaa ravinnon suhteen, ettei purista liian tiukkapiposesti. Herkutteluhetkiäkin saa olla. Minun mielestä yksi arjen tärkeimpiä asioita on suunnitelmallisuus. Liittyy se sitten vaikka ravintoon tai siihen liikuntaan. Kun se on suunniteltu, se on mietitty valmiiksi, se on huomattavasti paljon helpompi toteuttaa. Saatikka, jos kyse on liikunnasta ja siitä, että se on kaverin kanssa sovittu, niin silloin on erittäin paljon todennäköisempää, että se tulee suoritettua ja jää ne huonot tekosyyt käyttämättä. Ja tässäkin vanha sanonta, hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, pitää kyllä täysin paikkansa. Yksi tärkeä asia energiseen arkeen ja liikunnallisen elämäntavan omaksumiseen on löytää semmoinen oma laji, mikä tuntuu mieluisalta ja mitä on kiva tehdä. Ja tehdä siitä rutiini. Tärkeä asia on sen oman lajin löytämisen kannalta se, että se tuntuu mielekkäältä ja se on helppo sovittaa osaksi omaa arkea.